Ja mulla on kato, tuota, jotta saan enää äänikä tuohon, niin se 98, että käytän ihan ympäri muu. Ja minä en ole vaihtanut kato ollenkaan, kun sitä minulla jatkuvasti käy. Tänne ketti aikaisin sen verran katsoa tuota liikennettä. Niin, suvaatukumun tie on tietenkin kauhealla polantilla vielä. Joo. Se niin huonosti auraavat sen. Joo.